Tää on mulle harvinaista, että mä poistun ison Robertin kadulta. Kuten tosta huomaa, niin kaikki mun tutut pyörii siinä ja mä asun siinä ja mulla on toi liike siinä ja toi mäkki on silleen kaukasin kulma, missä mä yleensä käyn. Silleen niin kuin hyvän promon nurkilla, kun levy on tulossa, niin soitetaan kaiken maailman juttuja. Mä en yhtään siis tiennyt mistään mitään. Mulla vaan soitettiin, että levyyhtiö oli sopinut, että Pop Fashionin esiintyy. Sitten niitä tulee vaan tollasia juttuja, ja sitten mä otin selvää siitä vähän. Sitten on aika spektaakkelinomainen tapahtuma. Kauheinta tässä on se, että mä oon tipattomalla, että mä en saa edes ottaa rohkaisuryppyä. Tästä tulee hirveetä. Tämä näytös on varmaan niinku vähän haastavampi kuin esimerkiksi tämä. Mä tuun laittaa ne kävele ihan eri tavalla niinku tähänkin kappaleeseen. Tässä pitää kävellä tietyllä tavalla, että se sopii tämän artistin kanssa yksin. Nyt se näkee kyllä läpi, että sä oot tanssinut palettiin. Se on hyvä, että sun tulo siihen, sä tuut siihen, mutta sit sä teet jonkun tämmöisen ihmeellisen. Eli ajattelet ihan rentona, että oot siinä vaikka kauemman aikaa näin. Ja sit lähde. No nyt ei jännitä vielä, mutta kyllä se kun rupeaa vaihtamaan vaatteita näin. No kyllä ne koreografiat muistaa ihan hyvin, että ei ne ole niin monimutkaisia. Sitten vaan muistaa, että milloin pitää lähteä ja montaks kasia on välissä, niin ihan hyvin se menee. H-hetkeen noin parikymmentä minuuttia. Et nyt on enää edessä sit se, että tsekkaillaan tuolla takahuoneessa näytösten aikana, että kaikki on hyvin päällä. Ja maali tehtiin ajoissa lavalle, mutta kaikki on muuten valmistettu. Eli Tigerit on valmiina. 5-10 minuuttia alkuun.